kasmanen naaras opiskelemanen kaltaiseks. Vammalas kehitys vammaiseks. Ei ihmeet mane viehättää alaikäiset, kun silt puuttuu aivolisäke. Manel on suuri testosteronin vajavuus, sen takia on helppo sarinakaan samastuu. Onko mitään yht koomista kuin manen pohdinta maailman rauhasta, ja vittu se on tosissaan. Rakkaustarinat jolla MC Mane nimellä, onko mitään yhtä imelää? Manen metaforat on kyllä huimia, kuka 2-4 käyttää lippyksel huivia. Luulin et X-Factor on hirveetä, mut sit näin Manen YouTubes livenä. Mane on valinnu jo koomikon uran, on vaan itsensä. Vai kyllä se Glordi on ruma. Turha tulla skäppää hei, tai meitsi heittää vähän läppää hei. Meitsi hei räppää hei, joten turha tulla skäppää hei. Turha tulla skäppää hei, tai meitsi heittää vähän läppää hei. Meitsi hei räppää hei, joten turha tulla skäppää hei. Pitäis heti nyt skarpata, ku alennuin dissaa kehitysvammasta. Mä myönnän et vähän hävettää, ku en oo halveksunu jälkeen jääneitä. Riimin päätteis vie Manelle sen verran, et ne on aika yksinkertais. Tähän sopis varmaan hyvin, et mä sut servaan vaik 170 000 miljoona kertaa hei. On tääkin luomituis dissata nobody. Suru näytet Manelle hyvä slogani. Voi vaik kuvitella sitä draamaa ja pillitys, kun Mane vetää naamat eikä pysty hillityy. Jos Mane selittää jostain maailman rauhasta, niin voi vaan kuvitella mikä on fani eikä jakauma. Ja ai niin sit vielä tää Tupacin tausta, se raiskaus ei ollu enää ees hauska. Turha tulla skäppää hei, tai meitsi heittää vähän läppää hei. Meitsi hei räppää hei, joten turha tulla skäppää hei. Turha tulla skäppää hei, tai meitsi heittää vähän läppää hei. Meitsi hei räppää hei, joten turha tulla skäppää hei. Mane sarkki tai se emäntä, joka tapauksessa sika eläintä. Se oli kohteliaisuus possuja kohtaan. Jopa muslimit pitää possuja puhtaampina. Helikopteripeilin edessä on normaali, toisin kuin sekaantuminen porsaisiin. Nyt dissaan Mane, otin riskin siis. Yleensä on tottunut dissaan vaan ihmisiin. Kuka idiotti tekee biisin vauva kuumeesta? Mietti sit Mane uudestaan. Ei oo ihan normeinen sun siintiö. Kuka haluu, että tähän maailmaan tulee toinen epäsikkiö? Kirkalle ei jaksa edes alkaa, kun kirka käytti sen läpi spaa.